Hei, jos sä meinaat istuttaa sun pihalle puita, niin kannattaa katsoa tää video ensin. Piha ilman puita tuntuu jotenkin vajaalta, ja sitähän se vähän onkin. Jotta sä pääsisit mahdollisimman nopeasti alkuun, niin mä säästän sut tavallisilta virheiltä, jotka helposti johtaa sun rakkaan puun kitumiseen ja ennenaikaiseen kuolemaan. Tällä videolla mä jaan sulle 5 vinkkiä ajatuksella tee ainakin nämä, jotta varmistat sun uudelle ulialle puulle parhaan mahdollisen alun. Sanotaan, että henkilö, joka istuttaa puun, on väkisinkin optimisti. Puulla kun menee helposti vuosia tai vuosikymmeniä ennen kuin se pääsee kunnolla alkuun, ja siksi paras aika istuttaa puu on 20 vuotta sitten ja toiseksi paras aika on nyt. Oli kyseessä sitten hedelmäpuu, koristekasvi tai ihan vaan uusi pitkäaikainen puuystävä, niin samat lainalaisuudet pätee. Kaikista parhaita taimia on paljasjuuriset, toiseksi parhaita paakkutaimet, mutta koska monessa puutarhaliikkeessä näitä ei ole saatavilla, niin demonstratiivisista syistä tällä videolla istutetaan astiataimena mikäs muu kuin tammi. Tästä päästäänkin heti ensimmäiseen vinkkiin. 1. Avaa kiertyneet juuret. Varsinkin pidempään astiassa olevalla taimella nämä juuret on helposti täyttäneet jo ison osan tästä astiasta ja alkaa kiertyä solmuun. Ja tämä kiertävä kasvutapa jää ikään kuin päälle ja lopulta ne kiertyy itteensä ympäri tiukaksi nipuksi. Puu alkaa vähitellen kitua eikä koskaan kasva täyteen loistoonsa. Tämän vuoksi niin sanotusti operatiivinen hoitolinja on monesti tarpeen. Ota siis terävä puukko ja vedä rohkeasti muutama pystysuuntainen viilto niin, että kiertävät juuret katkee. Tämä voi tuntua vähän radikaalilta ja alkuvaiheen kasvu voi vaurioiden vuoksi olla vähän maltillisempaa, mutta voit kuitenkin luottaa, että pitkässä juoksussa tämä parantaa kasvua huomattavasti. Jos se astia ei ole ihan tukossa, niin riittää, että juuria niin sanotusti kutittelee pohjasta ja levittää ne istutuskuoppaan laittaessa. Havut ja rodot ei kestä juurivaurioita samalla tavalla kuin lehtipuut ja pensaat, joten niiden juurien kanssa olisin helläkätisempi. Jees, nyt on kasvi ulkona astiasta, mutta nyt tarkkana, sillä seuraavassa kohdassa sä teet herkästi yhden tosi tavallisen virheen. 2. Älä istuta liian syvään. Juuret tarvitsee happea, ja tää on ihan tosi tärkeä homma. Ohjenuorana voit pitää, että mieluummin muutama sentti liian korkealle kuin senttiäkään liian syvälle. Oikea istutussyvyys määräytyy sen mukaan, missä juuren niska on. Joskus se voi olla vähän vaikea huomata, mutta se on siis se kohta, josta runko alkaa haarautua juuriksi. Se ei saa upota maan alle. Muuten puun tyvi ei saa happea, ja se on vähän sama kuin sä joutuisit hengittämään pillin kautta koko ajan. Alkaisi varmaan aika nopeasti päässä heittää. Samalla lailla se puu hiljalleen tukehtuu ja kuolee. Ihan sama homma on muuten jo aiemmin istutettujen puiden kohdalla. Niidenkään tyvi- ja juurialueelle ei saa jälkikäteen lisätä maata, koska ne tukehtuu ihan samalla tavalla. 3. Auta juurtumista istutuskuopalla. Alat varmaan huomata, että nämä juurtumishommat on aika keskeisiä. Voisi jopa sanoa, että ne on monen epäonnistuneen istutuksen juurisyy. Eli siis kaivettu kuoppa pitäisi täyttää 50-50 vanhalla kaivetulla maalla ja uudella ravinteikkaalla mullalla. Älä siis täytä istutuskuoppaa pelkällä pussimullalla. Kuopan reunaan tulee tavallaan liian jyrkkä raja ja puu saattaa tulkita, että jahas, kasvukelpoinen maa päättyy tähän, eikä se kasvata enää kunnollista laajalle levittyvää juuristoa. Jos maa on tosi tiukkaa, esim. Savea, niin reunoja voi hieman rikkoa vaikka rautakangella, jotta puu löytää semmoisia hyviä taskuja, joista alkaa juurtua syvemmälle. Savimaasta puheen ollen, tosi huonosti läpäisevässä maassa puu kannattaa istuttaa selkeästi kummulle, muuten se istuu koko ajan jalat märkänä siellä kuopassaan ja juuret ei siitä selviä ja ne vaan mätänee ja kuolee pois. Tämmönen bonusvinkki sulle kaupan päälle, olepa hyvä. Alkuvaiheessa juurtumista voi edesauttaa vielä tukikepeillä, mutta iske ne kiinni kovaan maahan kuopan ulkopuolelle, muuten niistä ei ole apua. 4. Suojavyöhyke. Ihan näppituntumalla sanoisin, että eniten epäonnistumisia tulee pitkässä juoksussa, kun puiden tyvialue peittyy nurmikolla ja tai niiden herkkää kaula-aluetta nirhastaa joka kerta ohjaajateessa ruohonleikkurilla. Molemmat ongelmat on helposti vältettävissä, kun teet puun tyven ympärille selvän peitetyn suojavyöhykkeen. Kaikista helpointa on toteuttaa ihan kuorikatteella,
niin kuin kerron puutarhamuovit videolla. Toinen paljon mielenkiintoisempi vaihtoehto on hakea sama efekti kasviyhteisöistä. Mun kasvikilta-videolla mä kerron, miten kasvien välistä harmoniaa voi hyödyntää esim. Maanpeitekasveilla, jotka tukahduttaa ja varjostaa ympäröivää nurmikkoa ja estää sen leviämisen puun juurialueelle. Orgaaninen kate on kuitenkin lähes aina oikotie onneen. 5. Materiaalit irti rungosta. Mainitsin tuossa aikaisemmin, että puun tyven pitää saada hengittää. Tärkeää olisi myös varmistaa, että puun tyvi ei jatkuvasti kostee. Anna mä selitän tarkemmin. Suojavyöhykkeelle levitetty kuorikate saisi olla ainakin muutaman sentin irti tyvestä, ja jos taimen mukana on tullut tällainen kierteinen muovisuojus, niin nappaa se pois vaan. Mulla on tässä esimerkkitapauksessa tämmöinen verkkomainen tyvisuojus, mutta sekin on ongelmallinen. Kaikenlaisten muovisuojien kanssa tuonne runkoa vasten jää herkästi hautumaan kosteutta, jossa muun muassa lahottajasienet juhlii. Tuo suojus on usein myös haittana kevättalvella, kun se lämpenee ennen aikojaan ja herättää puun liian aikaisin kasvuun. Tästä puu tietysti kärsii, kun kaikenlaisia takatalvia vielä kuitenkin tulee. Tällaisen muovilärpäkkien sijasta suojaa puu jyrsiöltä metalliverkolla, joka on helpoin laittaa heti tässä istutusvaiheessa kiertämällä verkko istutustolppien ympäri. Tää aika usein unohtuu ja puput saattaakin yllättää aika varhain syksyllä tuhoamalla sen rungon. Tämmönen bonusvinkki taas nyt tulee sulle kunnolla valueen. Tällä videolla puhuttiin nyt erityisesti puiden istuttamisesta, mutta nämä ihan samat asiat on sovellettavissa kaikkien muidenkin monivuotisten kasvien, erityisesti nyt puuvartisten kasvien istuttamisessa. Nämä mun mainitsemat asiat tietysti korostuu puiden kohdalla, koska ne on kaikista pitkäikäisimpiä, jolloin jos juuret on huonossa kunnossa, niin se haitta on moninkertainen niiden elämänkaaren aikana. Puut kasvaa kaikista suurimmaksi, eli myös niiden juurien on oltava riittävän suuret, jotta ne saa riittävästi ravinteita ja vettä. Ja sen lisäksi puut elämänsä aikana altistuu monenlaisille elämän tyrskyille. Ja se on se ensimmäinen kova myrskytuuli, joka ne sitten kaataa, jos pohjatyö ei ole kunnossa. Mutta siltikin ihan samalla lailla mä näitä samoja metodeja hyödynnän pensaiden ja monien muidenkin kasvien istuttamisessa. Tässä mulla on esimerkiksi jasmiketta, pähkinäpensasta, tuossa on vaahtera. Jos mun näistä mun mainitsemista vinkkeistä yksi pitäisi nostaa ylitse muiden, niin se on se, että älä istuta liian syvään. Jos se kasvi on heti lähtökohtaisesti kaulaa myöten mullan alla, niin se on kyllä aika huono startti ja todennäköisesti tulee kitumaan se kasvi lopun elämäänsä. Nyt täytyy kuitenkin sanoa sen verran, että älä nyt masennu, jos sä oot jo istuttanut sun pihalle puita ja pensaita ja muita, etkä ole välttämättä ollut tietoinen näistä vaikka istutussyvyyteen liittyvistä asioista. Kyllä ne kasvit silti voi hyvin selvitä, mutta ehkä jatkossa, kun sä istutat lisää, niin jotta sä maksimoisit sun onnistumisen todennäköisyydet, niin näihin kannattaa kiinnittää huomiota. Jos oot kokenut nämä videon asiat hyödyllisinä, niin arvostain, jos tykkäät ja tilaat kanavan. Ja tämä kaikki kytkeytyy tällä kanavalla paljon puhuttuun ekologiseen puutarhanhoitoon, kun muistat, että älä istuta puita, istuta elinympäristöjä. Sullakin varmaan jo sormet syyhyä päästä toteuttamaan kaikki istutussuunnitelmat, niin mä en pidättele sua pidempään. Jos istutushommien jälkeen huvittaa rojahtaa sohvalle ja perehtyä, miten mä yritän herättää mun kämäseen luumupuun henkiin hyödyntämällä kasvien välisiä vuorovaikutussuhteita, niin käy seuraavaksi katsoos tää aikaisemmin mainittu kasvikilta-video. Oon aika varma, että saat siitä uusia ja hieman epätavallisia vinkkejä hyvinvoivan ja monimuotoisen puutarhan perustamiseen. Ja jos tulee kysymyksiä tai kommentteja, niin jutellaan niistä tuossa alhaalla lisää. Nähdään taas pian.